Siis ei ole näkynyt aurinkoa varmaan johonkin viikkoon. Yhtäkkiä se pilkistää tuolta ihan vähän. Harvi, et ei näy kunnolla. Ihan mahtavaa herätä, kun näkee, että on ihan kirkas taivas ja tuolla paistaa aurinko. Jotenkin heti on ihan intoa täynnä lähtemään vaikka fysiikan luennolle. Ajattelin, että varmaan siitä oikeastaan on lähtenyt myös tää mun ympäristöalan kiinnostus ja halu tehdä jotain niin kuin tavallaan ihan sellaisesta perusajatuksesta, että, niin että haluaa kunnioittaa niin kuin luontoa, kaikkea elävää ympärillään ja sitten tehdä parhaansa. Niin kuin, että jos voi jotenkin auttaa, niin se olisi niin kuin hyvä. Katsotaan, jos mä saan tarkennettua. Mun ainallistuu huuhka ja Länsi-Pasilassa huuhka ja bongattu. Täällä Viikissä on myös tämmönen gardenia. Entrooppinen puutarha, tää on mielestäni aivan ihana. Aika monelle ehkä, joka tulee ympäristöalalle, niin on se haluaa ehkä kuitenkin jollain tavalla puuttua asioihin, että miten ne on tässä maailmassa. Että oli ne sitten ympäristöasioita tai ravintoasioita tai mitä tahansa. Että on asioita, mitä kyllä voidaan viedä parempaan suuntaan. Esimerkiksi ihan niin kuin jostain kuluttamisesta lähtien. Ja ei meidän tarvitse lopettaa kuluttamista, mutta että on kuitenkin keinoja tavallaan, että millä tavalla voidaan kestävämmin niin kuin käyttää luonnonvaroja ja elää täällä. Tavallaan ympäristöasiat on kuitenkin sellaisia, että mitkä koko ajan enemmän tulee tulemaan esille. Niin kuin, että ne on tärkeitä. Me ollaan nyt lähes ulos tänään. Katsotaan mitä tapahtuu. Yksi kämppis on vielä tuolla jossain. Kuluttajan vastuuseen kuuluu tietää, että mistä joku vaate tulee, millaisista oloista tulee tai mistä se pihvi sen pöytään on tullut, millaisissa oloissa banaanit tai kahvit on kerätty ja saaks niiden viljelijät kunnollista palkkaa. Et mun mielestä tuollaiset asiat on tosi tärkeitä, jotka nykypäivänä pitäisi jo tavallaan, varsinkin tällaisessa Suomen nykyyhteiskunnassa, niin tavallaan olla sellaisia jotenkin perusasioita, mitkä ihmiset ottais kuluttaessa huomioon. Ehkä me mennään sitä kohti kuitenkin.